Tervetuloa vaan tänne Filippiinien Tommi Maailmalla kanavan pariin. Ja tällä kertaa on tämmönen klassikko tyylinen video, missä mä tarinoin vaan. Ja mä kerron viimeaikaisia kuulumisia ja sitten mitä on tapahtunut täällä Filippiineillä ja omassa elämässä. Mutta aloitan vaikka tämmöisestä, että tää perhe-elämä täällä, niin jos seuraan mun kanavaa hetken aikaa, niin tiedätte mun puoliso raskaana. Ihan 8. kuulla. Niin oli ihan alle viikko sitten ihan lähellä, että ei ole synnytys tapahtunut täällä. Hän niin soitti mulle. Ei lähettänyt mulla ei ollut saldoa puhelimessa, hän täytyy soittaa mulle ihan mobiili näitä verkkoja pitkin, niin oli autossa, laitoin kaiuttimelle ja sanoin, että tulee verta, mennään sairaalaan. Joo, tulen saman tien, olin Domaginen keskustassa, että siellä iso poika masussa, niin saman tien auto jättiin päälle tuohon ja sitten äkkiä pakattiin kamat, oli ne osaksi pakattu valmiiksi. Niin kuin täällä Filippiinien tarvii sairaalaan kaikki täytyy tuoda itse, paitsi tyyliin se sänky ja se lääkäri. Ihan kaikki tyynyt ja petivaatteet ja sitten, no pyörätuolia ei tarvinnut tuoda ja ruuat ja juomat ja kaikki. Se antaa listan lääkkeistä, mikä täytyy itse käydä apteekista ostamassa ja se on täällä niin päin ihan nurinkurin kuin Suomessa tämä maailma, niin kuitenkin kaikki onnistui ja käytiin apteekin kautta siinä vielä ostamassa tärkeimmät tarvikkeet, niinkö mitä nyt raskauteen liittyy, niin. Ja sitten hän oli sairaalassa ja sitten saman tien soiteltiin hänen äidille ja siskolleen tuonne provinssiin, että tulkaapas nyt sitten, kun täällä on tapana, että perheenaiset sitten menee sinne sairaalaan ja sitten miehet tekee sitten muita hommia. Ja mä vein sairaalaan Aisa ja sitten ootin sillä, kunnes tulee tämä perheenjäsen sinne ja siellä ei ole mitään penkkiä edes. Siis sillä vaan seisotaan niin käytävällä. Paitsi Aisan pääsi sinne sisälle. Sillä oli tämmöinen tarkastus. Tämmöinen, naisen värkit tarkastetaan, että onko se kuinka auki se kohtu ja niin edespäin. Niin kuinka lähellä se synnytys. Niin tarkistivat sen ja sanoivat, että joo, se on vähän avoinna ja sitten jää tänne. Ja ei sano kukaan, että kuin pitkä aikaa. Sitten mä ajattelin niin, että jäänkö mä tänne vai seisonko mä tässä vai ei. Niin eikö Aisa sitten, että käy hakemaan ruokaa ja juomaa ja kasvomaski pitää olla siellä sairaalassa. Joka semmonen juttu, kun sitten ei ajattele, niin sitten sinne ovella synnyttämäisillä oleva nainenkin pysäytetään silleen, että kasvomaski. Tää voi herran jumala saatana. Että voi viienpesun kasvomaski ja tarjota asiakkaalle. Provinssisairaala, joka osaa kyllä synnyttää, mutta tää muuttunut vaan nihkeämmäksi nuo meininkit kyllä. Eipä muuta kuin ihmetellä. Ja sitten ei saa muovipusseja tuoda sen sisälle ollenkaan. Tai ainakin jos on ekokassi, eli semmoinen kestokassi, niin sitten sen sisällä voi olla muovipusseja, ainakaan se alkanut valittaa, mutta en mä olisi ihan rehellisesti sanoa, että on pysähtynyt se vartija siinä, että joo, ei saa viemään, että joo, kävele vasissa. Se oli semmonen draama. Ja se kesti taisi olla 3 yötä Aisa siellä. Ja mä luulin, että se lapsi syntyi. Mä tekin Facebook-päivityksiä ja niin edespäin. Ja sitten, kun ei mua informoi mistään ja sitten kun siellä ei saa olla kännykkä kädessä tällä potilaalla, niin sukulaiset saa käyttää sitä kännykkää, mutta siinä bunkkerissa ei toimi se mobiilinetti. Ja mä itse huomasin sillä saman tien. Se toimii vaan kävelee siitä 20 metriä ulospäin. Niistä me ei saanut mitään informaatiota. Mä kävin siellä sitten 12 tunnin välein. Joskus löysin Aisa, joskus en. Joskus mun tuomat tavarat meni perille, joskus ei. Kukaan ei tiedä, mitä tapahtui yöllä kerralla. Mä toin siinä voileipiä, lautasia, mukeja ja vettä. Hyvä, että rahaa laittanut sen pussiin, niin se ei löytynyt perille. Ei kukaan tiedä, missä se on. Ja se ei ole kovin iso sairaala. Niin
yövartija ei ollut enää siinä ja sitten siivoja oli siinä osastolla. Mä että hei, veiskö tämän Paragoolalle? Sitten mä, että eikö mä vaan sanoin sitä, että elää sinä, minä vien se. Sitten, että ei, elää tuu tänne. Täällä vaan naisia tai jotain. Muutama muun sukupuolinen hoitaja siellä myös, mutta niin mä että no vie sinä sitten, Paragoola. Ja arvakkaa menikö perille, no ei saakeli mennyt. Ja mä ajoin sinne 20 kilsaa niin suuntaansa ja niin edespäin. No, kaikki selviytyi loppujen lopuksi, mutta siinä oli sitten 3 yötä olivat siellä. Alun perin ei olisi pitänyt olla yötä, mutta ellei se keisarileikkaus olisi ollut sitten. Niin ne olivat siellä ja sitten antoivat lääkettä, että se lapsen keuhkot, niin kun se on 6 viikkoa ennen aikana, niin että keuhkot kehittyy ja sitten pysyy vielä mahan sisällä, niin päätti. Aisa kysyi multa ja sitten päätti yhdessä. Kyllä se on parempi sillä masussa olla se pojan vielä sitten, kun niin ulkomaailmassa, että antaa kehittyä siellä niin pitkään kuin mahdollista ja ollaan valmiina sitten täällä viepään sairaalaan synnyttämään. Niin tämmönen. Ja sitten se Aisan äiti, joka on 67 ja sisar 40. Ne oli siellä 3 yötä. Sitten mä ajoin Aisaa sitten 3 yön jälkeen sieltä pois. Mä kysyin, että no, missä ne nukkuu sun äiti? Mä varmaan nukkuin sillä samalla tyylillä, missä säkin, että vuoron perään. Niin sanoin, että ei ne nukkunut 3 yötä ollenkaan. Että voi perseessä. Kun mä mietin sitä, kun vilpparit just tämmöisiä uhrautuvia ja sitten mä, että voi herranjumala, että sä voi kohdata sun omaa perhettä tuolla tavalla, että siihen sairaalaan vaan ja sitten ei ole nukkuu 3 yötä kukka. Tai Aisa nukkuu tietenkin, mutta sitten että ei, kun se on vilppareita, kyllä ne kestää. Että voi herranjumala, mikä meininki, kyllä mua järkytti. Mä sanoin, että jos olisi ollut yhteys sinuun, jos se puhelin olisi sillä toiminut hänen päässä, Aisan päässä, niin mä olisin vuokrannut hotellihuoneesta vierestä, että ne saa sinne mennä nukkumaan, mutta Aisilla hotelli. No on Dumanketassa hotelli. Että. No, tämmönen ja sitten sekin, että jos se olisi syntynyt se lapsi nytten, niin sitten se ei olisi ehkä ne keuhkot ollut niin kehittyneet, niin sitten olisi pitänyt olla tuolla inkubaattorissa yksityissairaalassa. Se on sitten niin joku, saattaa olla jopa 10 000 niin euroa se kakku. Niin ei sitten edes semmoista haluta, että mieluummin ostaa vaikka talo sillä rahalla. Että jos pystytään, niin pystyttiin nyt, että se on sitten kohdussa vielä viimeiseen asti. Ja kehittyy normaalisti. Ja, no asiasta seuraavaa. Joo, selviydyttiin tästä. Se tuli 200 euron lasku, plus kaikki ruuat ja kaikki niin 300 euroa jotain tämmöistä 4 päivältä. Ja sitten vähän rahallista korvausta sukulaisille ja sitten matkat maksoi, niin on se vähän päälle 300 kyllä. Mutta jotain tämmöistä. Kuitenkin, seuraava juttu. Tänään on sattunut tapahtunut, kun tämä Dumanketassa ette usko. Mulla on hyvin monella videolla, niin mä aloitan päivän tai sitten käyn iltapäivällä perheen kanssa tai yksin tuolla Vainatissa. Mikä on semmoinen ravintola, että saa ihan Boulevardissa. Niin ette usko, mitä tapahtuu. Se paloi maan tasalle. Melkein maan tasalle eilittäin. Se alkoi katolta, se tulipalo. Ja sitten savuus. Ja sitten päivän päätteeksi, niin se oli siinä etulaseissa siinä, missä se delikauppa ja kaikki nämä fine diningit, niin kaikki palannut ja hienot viinit ja lihat ja parmakinkut ja kaikki diskot mennyt sinne. 40 vuotta historia vähintään sillä paikalla ja moni työntekijä oli jo sillä ollut sen melkein sen 40 vuotta, 30-40 vuotta. Ja samana päivänä, kun se palo, niin mä olin siellä syömässä silloin keskipäivällä. Niin semmonen kevyt brunssi, jogurttia ja vähän leipää tämmöstä. Ja sen jälkeen me mentiin semmoiseen uuteen Tops and Bottoms ostoskeskukseen, joka on laajennettu. Ja uusi paikka, niin siellä käytiin shoppailemaan uusia juttuja tänne, niin siellä oli se Markus, se Vainatin omistaja siellä.
Ja kyllä me aina morjestetaan, mutta sitten vaan sillä, kun se oli sillä jossain 20 metrin päässä, niin vähän molemmat silleen, että no se, joo, tämmöistä. Kyllä huomasi meidät ja mä huomasin se, että ei nyt jaksanut alkaa sille sosiaalisoitumaan sillä hetkellä, kun se on vaan semmoinen, että moro, ja sitten sille joo, tietää. Niin sitten se oli surullista kuulla, että sen paikka palo sitten. En mä tiedä, mitä hän sitten tekee sitten. Markus, se aloitti tyttöpaareista tuolta Angeles Citystä. Sitten tuli tulivuoren purkaus, mikä se iso tulivuori siinä vieressä. Takaitain vieressä tämä, onko se Taal sitten? Jaha, sanokas on väärässä. Se purkautui 1900-luvun alussa. Niin meni kaikki pisteeksi nurin sen takia kuulemaan, niin sitten se muutti Dumagetteja perustamaan Vainat. Ja sitten on tuo Eldorado, tuo sukelluskeskuksen, joka on tuossa Darwinissa. Sekin palo aikoina se Eldorado. Puravidan vieressä. Niin siinä kaikille se tarinoita, että joo, se on vakuutusrahat ja kaikki, että voihan se olla. Ja sitten varsinkin kun se Markuksella on ravintola, että se on Tomatak, se Darwinin ylärinteellä, fine dining paikka, niin sitten se Markuksen oma talo paloi saa kuukausi sitten, niin en mä tiedä, voiko se päätellä jotakin. Me ei sano mitään, mutta paljon tulipaloja hänen omistamassa paikoissa, no paljon, ei se kovin tiheästi, mutta ainakin tuntuu kaikki palava aina. No tulivuoren purkaus oli se eka, että se meni tulivuoren mukaan se tuhkapilveistä. Ja semmoista. Ehkä se jossain vaiheessa itsekin täällä sitten vanha patu silleen, että tulin tänne jo 50 vuotta sitten, että en puhu vieläkään bisaajaa ja on baarit ja hotellit ja kaikki. Ja kertoo niitä tarinoita, kun kaikki oli ennen siistiä ja hyviä, sitten nykyään kaikki perisesti. No ei Markus ole semmonen, mutta moni muu vanha patu on. Paitsi, ne kyllä sanoo kaikki, että joka täällä pitkään aikaa ollut Dumake sanoo, että ennen oli kaikki tiet tämmöisiä niinkö sorateitä, että ja yksi kaista tyyliin Jyväs 2. Niin kuin Valencia ja tuonne Darwiniin, niin nykyään pääsee ihan sille niin kuin moottoritie-tyyliin. Se liikenne tietenkin on niin hidasta, että ei pääse käytännössä. Ja mitäs seuraavana? Joo, Vainat ei varmaan tule takas, koska siinä on jotain kulmaa. Mitä nyt kuulut tuolla kavereita kaikki, että joo, sillä kaikki. Se halutaan niin kuin purkaa se paikka. Joku haluaa, että siellä rakennetaan jotakin. Että me en tiedä, että mikä peli siinä taustalla. Voi olla isompikin vilunkipeli. Tai sitten ei. Mutta kyllä se on tiedossa, että se on haluttu pitkään aikaa siitä niin pois. Että en tiedä kuka sen poltti. Oliko se sitten itse luonto vai sähkövika. Mutta ainakin se on nytten poissa sitten. Ja en tiedä, että tuskinpa, en usko, että Markus rakentaa kyllä uusiksi sitä, että ei sitä en usko kyllä. Että jos saa vakuutusrahat siinä, niin varmaan helpottunut asiasta. Joo, otan tälleen myöhäisillä video, että vähän niin kuin saunan lämmitystä aloittelin tuossa tiivistä sen. Se on ihan puhkiruostunut se piippu palasina niin alaosasta. Ja mä teen läkkipelistä siihen semmoisen tiivisteen, että savu ei tuossa sisään saunaan ja ei lämpö pääse harakoille, niin teen sen tämän videon jälkeen sitten ja se pääsee saunaan sitten. Niin on se muutama olut alla, mutta voi mä silti tarinoin, että se on hyvä hetki. Se on niin ulkona, niin on hyttyset syö mun nilkkoja, niin mä tulin tässä sisälle nyt. Mutta täällä on sattunut semmonen kansainvälinen uutinen. On ylittänyt ihan niin kansainvälisen uutiskynnyksen, niin pari päivää sitten niin tämmönen amerikkalainen meribiologi Dr. Kent Edward Carpenter, niin se murhattiin kotonaan. Ne tutkii sitä ryöstömurhana kautta raiskauksena, koska siinä oli hänen kumppaninsa oli siellä talossa ja hänet kuulemma raiskattu kertaa sinne. Niin joo, tää on vähän tämmönen true crime video nyt muuttuu vähän tämmöiseksi
Mutta se järkyttänyt siis ihan kansainvälistä tiedeyhteisöä tämä. Ainakin mun Facebook on täynnä eri kanavista näitä uutisia hänen kohtalostaan. Se oli noin 73-vuotias muistaakseni. Ja se on kansainvälisesti ihan ansioitunut tämmöinen meribiologi, joka on tuonut Filippiineen tätä biodiversiteettiä niin muiden tutkijoiden tietoisuuteen. Ja tosi tärkeä siinä yhteisössä. Ja se on ollut täällä yli 50 vuotta, 70-luvulta asti. Ja se oli Silimanin yliopistossa, oli proffana ja tutkijana. Ja sitten muutamia tuttavia täällä, jotka meribiologia, ne tietää hänet tietenkin. Ja laittoi Faseen kuvia sitten hänen muistokseen. Ja hänen mukaan on nimetty myös kaloja täällä. Ainakin yksi kala. Siinä oli niin joku ja sitten oli Carpenter, oli se loppuosa, mikä hän on niin löytänyt sitten täällä. Niin siinä tapahtui semmoinen, että se asui Sibulanissa, eli se on lentokentästä niin ihan siinä Dumaguetista poispäin, lentokentälle päin. Lentokentän jälkeen Sibulan on eri kaupunki Dumaguete, mutta periaatteessa sama hommaa, niin siinä on murtautunut 4 miestä ja sitten ne olivat päässeet taloon jotenkin sisään, ne ei ollut rikkoneet mitään, mutta sitten olivat ampuneet päähän sitä käsiaseella sitä Carpenteria ja sitten raskaneet sen puolison tai partnerin 4 kertaa. Ainakin partneri väitti näin. No ainakin ampumista voi kiistää, koska mies on kuollut. Ja sitten siellä oli kadonnut 75 000 pesoa, eli noin vähän päälle 1000 euroa käteistä ja kiikarit ja jotain pientä sälää. Eli onko se motivaatio oikeasti, niin voiko se olla se, että noin pienen summan takia lähdetään niin murhaamaan ja tekemään tuommoisia hirmutekoja. Niin koko kylä puhuu siitä täällä, kun Dumaguete, koko Filippiinit tuntuu puhuvan tästä tapauksesta. Nenäkin kutittaa se. On ollut Manila Bulletin ja Phil Star ja Necros, kaikki YouTube-kanavat ja kaikki täynnä sitä, että miten se asia edistyy ja Dumaguete poliisi ja Filippiino poliisi ja varmaan Filippiino National Police ja mikä tämä paikallinen FBI, siitä en seuraa niitä, mutta saattaa olla se NBI. Joo. No on se järkyttävää, kun mies on silleen niin tieteentekijä eikä mikään huippurikollinen, että miltä voisi odottaa, että se ehkä kokee tuommoisen kohtalon, mutta on omassa kodissaan partnerin kanssa ja joku tulee sisään ja ampuu sitten ja tekee sille partnerille mitään hirveyksiä. Niin onneksi nyt on 2 päivää kulunut siitä, niin ne on löytänyt jo 3 jätkää, tietää missä 4. on, että se pakoilee. Ja sitten se partneri oli myös epäiltynä ja se vapautettiin kyllä tänään poliisiasemalta se partneri. Mutta lääketieteellisiä todisteita ei raiskauksesta ollut kuulemma, että eivät tuolla lääkärissä löytäneet näitä todisteita siitä. Mutta sitten oli kuulemma tunnistanut kuitenkin yhden tekijän sen perusteella. Mä epäilen, että se vaimo on siinä niin osallisena kyllä. Se yleensä menee näin, mutta ei saa niin kuin, jokainen tapaus on erilainen kuitenkin. Mutta jotenkin tuleekin kylmät väreet tosta. Kyllä se ei se ole vaimo, vaan se on niin tämmöinen tyttökaveri. 34-vuotias. Ja ne tekijät, kun näkee valokuvia niistä, jos mä laitan ne tähän, niin näette, ainakin laitan linkit tähän video alle, niin ne on semmoisia niin pikkupojan kokoisia, semmoisia 50-kiloisia, 60-kiloisia, semmoisia niin tosi pieniä jätkiä, 20-kympppisiä. Vanhin taisi olla 28, 25 oli yksi. Mikä se 4 sitten oli? Se varmaan tulee kohta kuva siitä, kun täällä laitetaan kuvat, jos on epäilty ees. Niin kyllä löytää, se on niin tärkeä juttu tämä, että kun tämmöinen niin korkean profiilin ulkomaalainen ammutaan tuolla tavalla teloitustyyliin niin omaan kotiinsa. Niin se on ollut uutisena ja mitäs tuohon sanoa, että
Niin. Tuli mieleen, että mitä se oma turvallisuus täällä sitten, että täällä täytyy olla tarkkana ainakin siitä, kenen kanssa alkaa suhteeseen, että siitä ainakin, jos jotakin oppii tosta, koska kyllä on korkea epäilys, että jotakin vilunkipeliä siinä. Mutta yksi näistä tekijöistä, joka oli aika varmasti siinä mukana, joka pidätettiin, niin se oli tämmöisen talon, mikä oli palkattu Timpuriksien taloon korjaamaan, niin se oli sen poika. Eli ehkä hän sai sitten isältään jotain sisäpiirin tietoa, miten sinne mennään sisälle. Ja tässä tulee olemaan hirveästi käänteitä. En tiedä, laitanko mä videoihin niitä. Jos tulee mieleen, niin laita. Mutta tää on semmonen yksi järkyttävimmistä tämmöistä, mikä viime aikoina on sattunut täällä. Siis ihan niinkö kaamea. Ei täällä satu usein tämmöistä, varsinkaan Dumagetessa. Ja sitten kun mua vaan hämmästytti, että miten niin viattoman näköisiä nuoria jätkiä ne oli ne tekijät, semmoisia vähättää vaan olisi, että tuosta vaan että meppä siitä nyt. Mutta kuitenkin siis tappajia raiskaajia nuorilla jälleen. Voi kuvitella, että aika hankala lapsuus ollut heille. Enempää ymmärtämättä, mä totesin vaan. Tulee pitkä linnareissu kyllä heille. Ja joo, kuolemantuomiota ei ole Filippiineillä, ei ole enää. Sitä heille ei tule, mutta normaalissa aikaisemmassa tilanteessa niin kuin voisi olla. Joo. Paitsi Duterte aikana oli kuolemantuomio, mutta se oli vähän eri hommista. Joo, eiköhän tässä ole tarpeeksi puhetta tähän videoon. Kävi ostaa 4 eurolla polttopuita tämmöiseen kasaan, että pääsee saunan lämmittää. Tulee hyvä vähän harjoitusta, kun sahanoo kahtia tuohon. Ei kai siinä. Tää on vähän harmittaa, kun ne kivet asettelin pikkusen taas. Oho, täällä on siivottu. Onpa Aisan siskonpoika ollut kyllä pätevänä. Niin, laita sen eristeen läkkipellistä tuohon tää kissakatolla saatana. Noniin, katto romahtanut, kun kissa juoksee tätä, voi persessä. Siellä se katti on iloisena. No helvetti. Pus! Perse. Ei se oo saatana. Jalakeja kynnyksiä, kun en oo mikään. Jahas. Korjataanpa tää sauna tässä. Tuo tonne ja niin edespäin. Tämä on aika kestävä. Kissa on ollut tuolla katolla, niin se on painottu tuo teltta kumoon tosta. Mikä se on, kun laittaa tuon tonne. No kiva, että on siivottu täällä. Asettelen kivet tähän paremmin ja sitten laitan se läkkihomman tähän, niin se on semmonen, että ei tarvitse hitsailla heti ensi viikolla. Mutta pidemmittä puheitta, niin kuten näette, niin elämä on tämmöistä vähän säätämistä täällä. Että ei minun ole kiitos videon katselusta ja ensi kertaa. Ja varsinkin haluan kiittää uutta reissumesenaattia, Raattia. Kiitos, että liityit kanavalle. Ensimmäinen reissumesenaatti kanavalla. Eli tilakkaa jäsenyys, jos haluat tukea videoiden tekemistä ja niin edespäin. Tuli muutama jäsen pari viime videon aikana, että ilahdutti mieltä paljon. Ja kyllä se tulee niin vähän tästä tupeasta rahaa, että se on niinku rakkaudessa lajiin tehdään näitä videoita kyllä enemmänkin. Mutta kuitenkin se pienikin summa, mitä mä nyt keskimäärin saa 150 € kuukaudessa, niin kyllä se täällä on semmonen, jolla saa niinku muutamat polttopuut ja kaljat ostettua kaappiin. Kiitos vaan siitä. Ja ensi kertaa. Moro.